kun valtio muisti olympiavoittajia. Naisten maahokkei oli ensimmäisen kerran olympiakisojen ohjelmassa Moskovassa 1980. Kun ilmoittautumisaika oli lähenemässä loppuaan, näytti uhkaavasti siltä, että Neuvostoliitto olisi ainoa osanottaja. Viisi viikkoa ennen kisojen alkua järjestäjät lähettivät hädissään eri maille muistutuksia kutsusta osallistua kisoihin. Yksi muistutuksen saaneesta oli Zimbabwe, vaikka sen maahokkeen joukkue koottiin vain viikkoa ennen matkaa, Zimbabwe yllätti Moskovassa kaikki ja voitti olympia kultaa. Kotimaahan palatessaan pelaajat saivat sankarin vastaanoton. Jokainen sai myös valtion erikoispalkinnon, elävän härän.